pientä keittiötaustaa. Sä oot muun muassa Alex Nurmen suuri fani. Kyllä, koska Alex Nurmi, siis jos niinku kitaraa soittamalla on helppo lähestyä vastakkaista sukupuolta tai jääkiekkomailan kanssa, niin kyllähän se oikeasti se kampasimpukka, salaatti tai joku muu, niin ei meillä ole mitään saumaa Alexia vastaan. Mut nyt, siis sulla on nyt 12 spray-kermavaahtoa siinä ja ei muuta kuin ruvetaan duunaille kakkuun. Laitetaan siihen... Itse asiassa ihan ensinhän lähdetään aina kun tehdään MM-kisa äitienpäivä kakkuun. Tää mun perinteinen, minkä mä oon, joka pannaan niin valkosuklaarakeita tänne. Mä en jaksa nyt lusikkaa käyttää ollenkaan. Eli valkosuklaarakeita kouralla alle, kakkupohjan päälle. Mukava niin kuin Alexkin tietää hyvin siellä omassa keittiössä, niin pannaan sellaisia pieniä makuyllätyksiä alle, mitkä ei niin heti katsomalla kakkua, you know, selviä. Joo. Eli, ja nyt lähtee kermavaadot siihen aika reilulla. Pitäisikö meidän käyttää ihan pikkasen kakkulapiota tuohon levitykseen? Kun nimelee sosiaaliturvatunnuksen. Voi siis toki. Maistaa tästä vähän. Noin. No. Varmaan kiekon pystyy tekemään. Nyt turkinpippurin rouheella kiekko niin sanotusti. Onko toi nyt alakulmassa? Se on mennyt längistä sisään. Tässä on on Ruotsin veskari. Nämähän on suklaapoikia kaikki. Ja siis ananaskirsikka dipataan suklaaseen, siihen tehdään Ruotsin veskari. Veskari, mutta siellä on länget auki edelleen, koska siinä on just itse asiassa Jarkko Ruutu vetänyt hirveän taistelukohtauksen jälkeen. Hän on kaikki siis suunniteltu ne maat, sitten ihan niin on. Sopuotteluita. Niin ne on siellä. Jarkkohan me laitetaan sitten vielä täältä. Tästä me tehdään. Thank you. Trying to love myself for real. I've been trying not to feel what I feel. I've been trying to be a bit less. What did you use for you have very low isolation and stuff. Is it with a large hole? What do you call the... We're gonna rock. I just don't have I have a cable. You have a cable. Of course you have. Yeah. We're playing live. I've been trying to love myself for real. I've been trying not to feel what I feel. I've been trying to be. Du hast eine kleine Kamera, aber du bist eine kleine Scheißapparat. Hat eine große Kamera. Ist professional. Yes, that is true. Great. Like with a We have a new album, Out of Style, coming out really soon. And I'm really waiting for nice moments together with you people. See you soon. Olen saanut Nobelin